Tervetuloa tämän kansanlähetyksen tuottaman kuulumisia ohjelman äärelle. Minä olen Anssi Savonen. Kiva, että olet tullut tänne kansanlähetyksen YouTube-kanavalle. Jos et ole vielä tilannut tätä kanavaa, tee se siitä tilaa painikkeesta ja laita myöskin kellonkuva päälle, niin saat näistä ohjelmistamme huomautuksen sitten, kun näitä ohjelmia tulee. Ja näinä aikoinahan näitä tulee päivittäin, joten kannattaa pysyä tällä kanavalla. Tässä ohjelmassa kuulemme kuulumisia kotimaasta, kansanlähetyksen kotimaan työstä. Ja tänään saamme vieraaksi tähän ohjelmaan näinä poikkeuksellisina aikoina netin kautta videoyhteydellä raamattukouluttaja Ilkka Rytilahden. Ilkka, tervetuloa ohjelmaan. Joo, kiitos paljon. Missä olet ja mitä sinulle kuuluu? Mä oon tässä tällä hetkellä ja näinä päivinä ja näinä aikoina aika tiivistikin täällä, eli kotona Hyvinkäällä. Tää on, jos ei nyt vielä ihan täyttä eristystä, niin kuitenkin on niin paljon rajavaa suositukset, siis että tarkoittaa sitä, että niin kotona tulee nyt vietettyä aikaa. Täällähän mä toki juuri tällä samalla paikalla tietokoneen ääressä teen noita omia raamattuopetuksia ja saarnoja ja muita vastaavia kauden mittaan, mutta nyt sitten, mikä on leikkaantunut pois tällä hetkellä täysin, niin on tietysti noi seurakuntavierailut ja vierailut kansanlähetyksen piireissä, eli tapahtumat, ne on peruttu, voin sanoa, käytännössä sinne toukokuun loppuun asti. Toivottavasti saadaan sitten viimeistään kesästä eteenpäin niin jatkaa tätä työtä niissä merkeissä. No, noin normaaliolosuhteissa, niin kuinka monta tämmöistä puhujamatkaa tai saarnamatkaa teet vuoden aikana? No niin tällainen kuukausitasolla, niin varmaan tuommoinen 13-15, ehkä parina kolmena kuukautena vuodessa voi tulla joku 7-18kin enimmillään. Mutta niin kuin vuodessa niitä tulee jotakin 110-130 paikkeilla ehkä, on oikea luku. Nyt kun ei voi seurakuntiin mennä eikä kansanlähetyspiireihin vierailla eri puolilla maata, niin minkälaisiin tehtäviin on jäänyt nyt enemmän aikaa? No, kyllähän tämä siis on merkinnyt siis sitä, että on aikaa niin kuin tälle, eli siis sanan tutkimiselle, lukemiselle ja sitten hyvän hengellisen kirjallisuuden lukemiselle, mille pitäisi olla ihan säännöllisestikin aikaa, mutta aika on rajallista ja sitä säännöllisyyttä ei aina joka viikko kyllä saavuta. Sitten on tietenkin tällainen oma hengellinen mentorointi, eli että pystyt jakamaan omaan elämään liittyviä ja kutsumukseen liittyviä, tehtävään liittyviä, Jumalan palvelumiseen liittyviä asioita niin kuin jonkun luotettavan ystävän kanssa ja myöskin rukoilemaan. Ja sitten se, mitä tässä tulevina viikkoina, päivinä aion tehdä myöskin, niin on, että olen yhteydessä puhelimitse omaan lähettäjätiimiini jäsenkuntaan ja haluan saada tuntumaan siitä, että miten ihmisten arki eri puolilla Suomea on sitten tullut vaikutetuksia, mitä ihmisille kuuluu ja halutessa myöskin rukoilla heidän puolestaan, jakaa heidän asioitaan ja huolia Jumala edessä. Ja kertoo tietysti myöskin sitä, että minkälainen tämä oma työtilanne on ja kansanlähetyksen tilanne. Ja sitten voi olla, että tässä myöskin pääsen uutta raamattopetussarjaa valmistelemaan, joka kuitenkin on sitten niin pohjustustyöltä aika mittava, että siihen menee kyllä useampi viikko, kun sellaisen uuden projektin aloittaa. Ja tässä nyt ainakin tämmöisiä lähiviikkojen juttuja, mitä tästä tulen tekemään. Kiitos, kun avasit vähän näitä raamattukouluttajan kysymyksiä tällaisina poikkeuksellisina aikoina. Nyt kun olet saanut olla sen raamatun äärellä hyvin paljon, niin minkälaiset raamatun kohdat sinua on tullut vastaan? Ja mitä, Ilkka Rytilahti, koet, että Jumala haluaisi tänä aikana puhua suomalaisille? Ihan ensimmäisiä kohtia, mikä tuli vastaan on todella osuva. Se löytyy psalmien kirjasta, ja mikä yllätys, koska psalmit on sellainen kirja, jossa on semmoista sydämen herkkää puhetta Jumala edessä sen takia, että
elämän todellisuudessa on jotakin sellaista, mikä on järkyttänyt sitä, mikä on pysäyttänyt ja joka on näyttänyt ihmisten ja yksilöiden ja yhteiskunnankin voimavarojen rajallisuuden ja keinojen riittämättömyyden. Tämä kohta yksi jää psalmeista, psalmi 74, 9 kuuluu näin. Emme ole enää nähneet ennusmerkkejä, meillä ei ole enää profeettoja, ei ketään, joka tietäisi, kuinka kauan tätä jatkuu. Ei ketään, joka tietäisi, kuinka kauan tätä jatkuu. Ja kun tämä laajentaa tähän koronavirusepidemiaan aikaan ja siihen, että mikä nyt myllärtää sitten meidän yhteiskunnissa ympäri maailman, niin toistuu niin kuin tämä sama havainto tai sama ajatus, että ei kukaan, joka tietäisi, kuinka kauan tätä jatkuu. Tietenkin valistuneita asiantuntijoita ja arvioita on tästä näin, mutta joka tapauksessa niin me ollaan niin hirvittävän romahdukseen niin kuin partaalla ainakin. Ja tietysti osa ihmisistä on jo sitten siinä kurimuksessa mukana, että kun tulee lomautuksia ja irtisanomisiakin ja elämä muuttuu epävarmaksi, se arkinen todellisuus on niin järkytettyä, niin se on jotain vaikea kuin kuvitella, että miten äkkiä tämä kaikki tapahtuu. Et mietipä sitä, että muutama viikko sitten niin me lähinnä kohoteltiin olkapäitä ja vähän niin kuin kulmakarvoja kohoteltiin, kun katsottiin televisio-uutisia, että ai että Kiinassa nyt on tällainen tapahtuma lähtenyt liikkeelle. Siinä vaiheessa luultiin, että se ei meitä juurikaan kosketa. Tämä psalmi 74, niin se liittyy Israelin muinaiseen kansalliseen katastrofiin. Eli tämä oli sitten profeetta Jeremian aikana kirjoitettu. Ja Jeremian aika oli semmoinen kohtaloaika koko tuolle eteläiselle valtakunnalle, eli Juudalle. Ulkoinen vihollinen suurvalta, läheinen suurvalta, oli se, mikä sitten tuhosi tuon valtakunnan ja myöskin temppelin. Eli me puhutaan siis Babylonin suurvallasta, joka sitten taas persialaisten käsissä kukistui. Ja tämä kansa siis ja psalmin kirjoittajakin niin suree sitä, että he on olleet sokeita tai he ovat sokeita sen takia, että he eivät näe eteenpäin. Koska profeettojen merkitys on ollut siinä, että he ovat olleet niin kuin majakka, valo lähde pimeyden keskellä. Että on näyttänyt suuntaa, he on paljastaneet sitä vääryyttä ja pahuutta, mikä on yhteiskunnassa ihmisten elämässä. Mutta se on samalla osoittanut sitä Jumalan käsittämätöntä hyvyyttä ja rakkautta, jota hän haluaa osoittaa ihmisille, jotka kääntyy hänen puolensa, jotka turvautuu häneen. Ja jotka on valmiit omassa elämässään niin kysymään Jumalan edessä, että mikä mun elämässä on pielessä, minkä tulisi muuttua. Meillä länsimaisilla ihmisillä, joilla on korkea sivistys ja elintaso ja hyvä yhteiskunnan infrastruktuuri ja niin edelleen, niin kyllä me on huomattu, että miten yhtäkkiä muutamassa viikossa, kuukaudessa reilu, me joudutaan ihan katastrofin partaalle. Ja eri tahot tietenkin tekee voitamansa tässä kaikkenensa, koska eletään tällaisia aikakausia. Mutta samalla niin tässä maassa itketään paljon ja tässä maassa on paljon neuvottomuutta ja turvattomuutta ja kaipausta siitä, että olisiko mitään hyviä uutisia, joka sitten antaisi toivoa. Epätoivon keskellä ihminen etsii sitä, että mikä on sellainen kiintopiste, josta voi saada kiinni ja jonka varassa sitten jaksaa, vaikka juuri tällä hetkellä asiat on todella huonosti. Toivosta on sanottu, että toivo on sitä, että on odotettava silloin, kun asiat näyttää muutoin toivottomilta. Toinen sellainen Jumalan sanan kohta, joka on varmasti monelle tänä aikana puhutteleva ja myöskin rakas, on psalmi 91. Ja siitä pikkusen laajempi jakso kuin mitä äsken vain yksi jae. Se, joka asuu korkeimman suojassa ja yöpyy kaikkivaltian varjossa, sanoo näin. Sinä, Herra, olet linnani ja turvapaikkani, Jumalani,
sinuun minä turvaan. Hän levittää siipensä yllesi, sinä olet turvassa niiden alla. Hänen uskollisuutensa on sinulle muuri ja kilpi. Et pelkää yön kauhuja, etkä päivällä lentävää nuolta. Et ruttoa, joka liikkuu pimeässä, et tautia, joka riehuu keskellä päivää. Sinun turvasi, turvanasi on Herra, sinun kotisi on korkeimman suojassa. Onnettomuus ei sinun iske, mikään vitsaus ei uhkaa sinun majaasi. Jumalan sana on sellainen, että sen totuushan ei muutu eikä vähene siitä, että miten me sen koemme tai ajattelemme, mutta meillä itsellämme niin joku Jumalan sanan kohta monta kertaa sitten kirkastuu aivan erityisesti, eli siis sen sanan merkitys, että mitä se puhuu ja mitä se todella pitää sisällään, ja sitten se vaikutus, miten se ulottuu. Se monta kertaa avautuu vasta silloin, kun joutuu tiukille ja tulee sitten elämässä vastaan niitä seikkoja, joissa tämä teksti alkaa olla merkityksellinen. Ja näinä päivinä tosiaan on todella niin kuin merkityksellinen, että missä on meidän turvamme, missä on meidän turvapaikkamme ja sitten mikä varjelee meidät tältä rutolta, joka liikkuu pimeässä tuohon aikaan, taudista, joka riehuu keskellä päivää. Meillä on teo rutto on liikkeellä, mutta kuitenkin sellainen tauti, että se on saanut koko maailman käytännössä kavahtamaan tuota tautia ja sitten tekemään näitä dramaattisia toimenpiteitä. Mutta samalla kun me ihmiset teemme dramaattisia toimenpiteitä keskuudessamme yhteiskunnassa ja omalla kohdallamme, niin Jumala myöskin odottaa sitten sitä, että tämän dramaattisuus myöskin veisi meitä hänen luokseen. Tämä on Jumalan puhetta, siis hän sanoo, että minä olen sinun turvasi. Ei tämä tarkoita automaattisesti sitä, että jos vaan uskot Jumalaan, niin sitten ei mitään pahaa tapahdu tässä maailmassa. Viime kädessä me olemme aina tekemisissä myöskin sitten elämää suurempia asioiden kanssa. Ja mikä on sitten elämää suurempaa ja onko se mahdollista, niin se on tietysti sitten sellainen kysymys, joka jakaa meitä ihmisiä hyvinkin vahvasti. Mutta yhden sellaisen kohdan, joka sitten näihin kahteen psalmin kohtaan liittyy hyvin, haluan ottaa Paavalin toisen korinttolaiskirjeen 4. luvun lopusta. Paavali on ensin kertonut täällä luvussa 4 siitä, että miten tässä Jumalan valtakunnan työssä ja Jeesuksen seuraajana hän ja hänen työtovereissa monta kertaa ovat ahtaalla. Sanoit, että me olemme kaikin tavoin ahtaalla, mutta emme umpikujassa. Tässä kirjeessä tämmöinen vastakohtaisuus toistuu 10 kertoja. Hän sanoi, että olemme neuvottomia. He itse, eli inhimillisen ymmärryksen ja kokemuksen valossa, me olemme neuvottomia. Se olosuhteet on tällaisia. Mutta emme toivottomia. Vainottuja, mutta emme hylättyjä. Maahan lyötyjä, mutta emme tuhottuja. Ja sitten hän jatkaa täällä myöhemmin, että mihin tämä usko ja toivo perustuu. Me tiedämme, että hän, joka herätti kuolleista Herran Jeesuksen, herättää Jeesuksen tullessa meidätkin ja tuo meidät eteensä yhdessä teidän kanssanne. Tämä kaikki tapahtuu teidän takianne, jotta yhä enenevä armo synnyttäisi yhä useammissa runsasta kiitollisuutta Jumalan kunniaksi. Tätä on terveen raamatullisen uskon voima ja myöskin toivo. Ei yksin tätä, mutta siihen liittyy tämä ihan valtava ulottuvuus. Minä näin ja koen elämän piirini sillä tavalla juuri, että se näyttää toivottomalta, olen neuvoton. Ja mietin, että mitä tässä on sitten oikeastaan, mikä tässä voi tuoda elämään muutosta, parempaa käännettä. Käänne on jo tapahtunut. Me tiedämme, että hän, joka herätti kuolleista Herran Jeesuksen, herättää Jeesuksen tullessa meidätkin. Näistä vaikeuksista sitten vastoinkäymisistä Paavali sanoi, että tämä kaikki tapahtuu teidän takianne, että yhä enenevä armo synnyttäisi yhä useammassa runsasta kiitollisuutta Jumalan kunniaksi. Eli on mahdollisuutta kiittää silloinkin, kun elämässä on vaikeaa ja elämässä uhka.
mikä meitä uhkaa. Mä haluan tähän vielä jatkoksi ottaa sitten ihan lyhyesti tuon luvun lopun. Se on niin mainio. Hän sanoi, että sen tähden me emme lannistu. Tämä on siis ihmiselle tosi iso asia, että hän tavoittaa jotakin sellaista, joka pitää hänen rohkeutensa yllä. Vaikka ulkonainen ihmisemme murtuukin, eli siis vaikka me olemme katovaisia, vaikka on tauteja, epidemioita tai muita sellaisia asioita, jotka uhkaa meidän henkeä ja terveyttä, vaikka ulkonainen ihmisemme murtuukin, niin sisäinen ihmisemme uudistuu päivä päivältä. Ja sen johdosta tämä hetkellinen ja vähäinen ahdinkomme, hän puhuu siis ajattele koko elämästä, vähäinen hetkellinen ahdinkomme tuottaa meille määrättömän suuren ikuisen kirkkauden. Emmekä me kiinnitä katsettamme näkyvään, vaan näkymättömään, sillä näkyvä kestää vain aikansa, mutta näkymätön ikuisesti. Tässä on se, mikä erottaa sitten ihmisten niin kuin elämän näköalat tällä hetkellä. Että nähdäänkö vaan tämän, mikä on ympärillä, mistä uutiset kertoo, kaikki tavallaan niin kuin huonot seikat, jotka korostuu nyt. Vai pystynkö näkemään pidemmälle siihen, että kaikki ei ole tässä. Ja se, mikä on siellä pidemmällä, se on ikuista, se on pysyvää. Se on Jumalan rauhan valtakunta. Se on elämä, jossa tätä katovaisuuden todellisuutta ei enää ole, sen poissa. Ja se, joka on Jeesukseen uskova, niin hänellä on tämä turvapaikka elävässä Jumalassa, joka on kaiken yläpuolella, joka on valtias yli myös koronaviruksen vallan. Mä uskon, että meille kaikille tämä on sellaista puhetta, että siis myöskin Jumalan puhetta, että hän haluaa meitä myöskin herättää kysymään, että missä lopulta on meidän elämämme turva, todellinen turva ja sisältö. Ja jos on vain siinä, että me hamstrataan kaupasta WC-paperia, säilykkeitä ja käsidesiä ja pidetään etäisyyttä toisiimme joitakin viikkoja tai jopa kuukausia, niin siitä on tiettyyn pisteeseen asti hyötyä. Mutta lopulta me huomaamme, että sekään ei auta. Mutta Jeesuksen turvaaminen hänen ominaan meillä on apu ja turva, joka ei petä. Tällaisia ajatuksia on ainakin tässä viimeisten päivien aikana tullut mieleen. Kiitos raamattukouluttaja Ilkka Rytilahti, kun jaoit meille kuulumisia Herran sydämeltä Jumalan sanasta. Oli tosi ravitsevaa olla tämän raamattuopetuksen äärellä ja nyt kun monien asioiden keskellä meillä on paljon erilaisia aiheita, niin tässä kuitenkin tässä kuulumisia ohjelmassa me haluamme rukoillen kantaa joitakin aiheita Jumalan eteen. Niin olisiko sulla Ilkka Rytilahti muutama asia, muutama aihe, joiden puolesta toivot erityisesti nyt meidän rukoilevan? Joo, voidaan varmaan yhdessä tässä hetkeksi hiljentyä rukoukseen. Okei. Rukoillaan. Joo. Herra, me tahdotaan kantaa sinua eteen meidän omaa yhteiskuntamme päättäjät. Pyydämme Herra, että anna sinä heille viisautta ja johdata sinä heidän työskentelyä ihan kaikessa. Me tahdotaan Herra myöskin muistaa ja siunata niitä, jotka työskentelee terveydenhuollon alalla tällä hetkellä kamppailen ihmisten terveyden eteen. Me rukoillaan Herra niiden tutkijoiden puolesta, jotka etsii parannuskeinoa tähän tautiin, rokotetta, muuta lääkitysapua. Me pyydämme Herra, että tällainen apu löytyisi pian ja saataisiin laajasti tässä maailmassa käyttöön. Tätä rukoillaan Herra koulujen opetustyön puolesta, joka on siirtynyt uuteen vaiheeseen etätyöhön. Nämä oikeat toimintatavat löytyisi ja myöskin oppilaat ja opettajat pääsisivät niin kuin tekemään sitä työtänsä näillä työvälineillä, mitä heillä nyt on, ettei tulisi sellaista opiskelusyrjäytymistä tai muuta. Ja sitten Herra, me tahdotaan tuoda sinun eteesi ne lukemattomat yritykset ja yrittäjät ja niiden työntekijät, joissa on jo lomautuksen
todellisuus ja myöskin ehkä irtisanomisia tapahtunut. Herra, me rukoillaan sitä, että meidän maamme elinkeinoelämä ja työelämä kaikkinensa niin voisi varjeltua niin vähäisen vaurion kuin mahdollista tässä tilanteessa. Sitten Herra, me tahdotaan rukoilla myöskin sinua edessä sitä, että meillä olisi vain hätä fyysistä terveydestämme, vaan myöskin tajua siitä sun edessä, että me vastaamme kerran elämästämme sinulle. Pyydetään Herra sinulle sellaista hätää itsellemme, että se kääntää meidät sinun puoleesi. Rukoillaan seurakunnille viisautta ja voimaa kohdata ihmisten hätää. Rukoillaan ymmärrystä ja taidollisuutta pitää esillä Jumalan sanaa tänä aikana. Ja että mahdollisimman moni saisi löytää sieltä, Herra, sinun läsnäolosi ja sinun apusi. Ja rukoillaan herätystä omaan maahamme. Ja vielä sitten haluan nostaa esille myöskin kansanlähetyksen, tuoda Jumala eteen kansanlähetyksen johdon, työntekijät, toiminta, talous ja meidän liikkeemme hengellinen uudistuminen. Mä ajattelin, että myöskin meille tämä on puhetta siitä, että meidän kun sydäntemme ja niin kuin näiden hengellisten silviemme annettava avautua Jumalalle, että mitä uutta hän haluaa meissä meidän kautta vaikuttaa, jotta Jumalan rakkaus, todellinen elämän muuttava rakkaus, se voima, mikä siinä on, niin saisi muuttaa meitä itseämme ja sitten myöskin niitä ihmisiä, jotka ovat vielä tätä rakkautta vailla, eivät ole sitä löytäneet. Ja haluan rukoilla myöskin jokaisen teidän kuulijoiden puolesta sitä, että teidän oma elämänne ja elämänpiirinne, rakkaanne varjeltuisivat. Että Jumala varjelisi teidän terveytenne, teidän taloutenne ja sitten teidän elämänne uskossa häneen. Aamen. Niin Herra, tuomme eteesi myöskin raamattukouluttaja Ilkka Rytilahden perheen ja elämän ja työn. Ja Jeesus, kiitos siitä, että sinä käytät häntä ja hänen työtään evankeliumin eteenpäin viemiseksi. Jää siunaamaan häntä ja hänen perhettään tässä tilanteessa. Ja siunaa todella kansanlähetyksen työtä, siunaa kaikkia hengellisiä järjestöjä, kirkkoja ja auta, että pelastava sanoma sinusta Jeesus olisi hyvin kirkkaasti näkyvillä tämän ajan ihmisille. Ja Herra, jos tämän ohjelman äärellä on nyt joku, joka kyselee näitä perimmäisiä kysymyksiä ja haluaisi Herra sinua seurata, niin tee sä hänen sydämessään Herra se ratkaisu helpoksi, että on helppoa ja mieluista lähteä Jeesusua seuraamaan, että on helppo antaa elämä sulle ja hyvä sinua seurata. Herra, viitota sä tämän ihmisen tie ja elämä tästä eteenpäin. Jää siunaamaan kaikkia, jotka etsivät toivoa elämäänsä ja auta, että he myös voisivat löytää sen. Lähetä meidät kristityt palvelemaan lähimmäisemme niin, että toivo ja rakkaus, joka sinulta Jeesus tulee, olisi kaikkien saatavilla. Jeesuksen nimessä. Aamen. Tässä kansanlähetyksen tuottamassa kuulumisia ohjelmassa mennään nyt ihan loppua kohti, mutta ennen sitä kysyn Ilkka Rytilahti, kun tuossa alkupuolella ohjelmaa viittasit siihen, että sinulla on tällainen kannattajarengas, johon pidät aktiivisesti yhteyttä, niin miten tuon renkaan jäseneksi voisi päästä? Esimerkiksi kansanlähetyksen sivulta löytyy sitten linkit, eli siellä on yhteistietoja, työntekijöiden yhteistietoja, ja sieltä löytyy sitten myöskin linkki, että voi tilata tällaisen lähettäjätiimikirjeen tai uutiskirjeen. Se voi olla vähän eri tavoin ilmaista, mutta sama ajatus kuitenkin, että kerran kuukaudessa tulee. Sitten voi lähettää myöskin sähköpostilla pyynnön meidän toimistolle tai sitten ihan minullekin voi lähettää että ilkka.rytilahti@sekyl.fi, että haluan saada sulta tällaisen kirjeen niin sitten ja ilmoittaa yhteistiedot siinä, että tuleeko tämä kirje sitten sähköpostilla vai haluatko sen saada paperisena. Että tällaiset on. Ja jopa puhelimekin voi tarttua ihan hyvin, että näitä kanavia löytyy. Kiitos Ilkka Rytilahti, että olit tässä ohjelmassa mukana. Ja
sinulle ohjelman katselija ja kuuntelija vielä muutamia informaatioita. Eli sieltä kansanlähetys.fi-osoitteesta löytyy erilaisia tietoja olla tässä työssä mukana. Sieltä löytyy Ilkka Rytilahden tiedot. Toivottavasti koet, että voit lähteä Ilkka Rytilahden renkaaseen mukaan hänen taloudelliseksi tukijaksi. Olemme siitä kiitollisia ja myös muiden työntekijöidemme työtä voi tukea tuon sivuston kautta. Ja sieltä kansanlähetys.fi-osoitteesta löytyy myös tietoa kaikenlaisista ohjelmista, mitä on saatavilla. Me teemme myös radio-ohjelmia ja niiden äärelle pääsee. Ja myöskin Ilkka Rytilahden tekemiä radio-ohjelmia on paljon saatavilla. Ja vielä kerran muistutan tästä YouTube-kanavasta. Tämä kannattaa tilata. Jos et ole vielä tilannut, niin paina tilaa-painiketta ja ilmoitukset saat päälle kellokuvakkeesta. Sitten tässä YouTube-kanavassa on myöskin semmoinen kommenttikenttä siellä alempana. Ja sinne kannattaa laittaa kommentteja. Olemme hyvin kiitollisia erilaisista kommenteista. Nyt tämän ohjelman yhteydessä voi laittaa kommenttikenttään kysymyksiä Ilkka Rytilahdelle tai palautetta, huomioita, kiitoksia. Kaikesta tästä olemme hyvin kiitollisia. Tuotamme näin poikkeuksellisina aikoina paljon ohjelmia tämän YouTube-kanavan kautta. Meillä on näitä kuulumisia kotimaasta ohjelmia, kuulumisia lähetyskentiltä. Sitten on myöskin erilaisia yhteiskunnallisia vaikuttajia ohjelmasarjassa mukana. Nuorille ja junioreille löytyy ohjelmaa kansanlähetyksen Instagram-tilien kautta. Ja myöskin sitten Jumalan palvelukset on joka sunnuntai kello 13. Täältä kansanlähetysopistolta Ryttylästä nauhoitetaan papin liturgia ja saarna ja laulut, virret, niissä kannattaa olla mukana seurakunnan kokoontumisessa. Kiitos, että olet ollut ohjelmassa mukana. Toivotan Jumalan siunausta sinun elämääsi.